Järven, eli Keräsen Miika, 21 vuotta, ja tällä hetkellä opiskelen Kajaanin ammattikorkeakoulussa matkailualaa. Ja syytä, miksi hain tänne kouluun, niin on tuosta kotosi aika läheltä, niin luonnollisesti rupesin miettimään, että olisiko täällä Kajaanissa joku hyvä linja, minne voisi hakea. Sen jo tiesin, että ammattikorkeakoulu haluan hakea, ja sitten kavereita on ollut kanssa täällä matkailualalla, niin he on tosi vahvasti suositellut tätä, ja nyt kun itse ollut koulussa, niin kanssa huomannut, että tässä on ollut mukava opiskella, ja eivät ole puhunut palturi, että täällä on monipuolista se tekeminen. Ja se oli myös syy, miksi hain tänne, että kun se ei ole sitä pelkästään tunnilla pänttäämistä, mä sitä tekemään, tehdään reissuja ja harjoitellaan matkojen järjestämistä, tämmöisen aktiviteetin järjestämistä eri ryhmille. Ja se on myös semmoista tekemistä, ei olla pelkästään luokassa. Siitä on tykännyt kanssa. Ja Kajaanista paikkana kanssa. Että jos miettii, että miksi hakisi Kajaaniin, niin tämä on semmoinen keskisuuri, ei ole ihan Tuppukylä, mutta kumminkin kaupunki. Ja täällä on kaikki tarvittavaa ja täällä on tosi hyvä fiilis, semmoinen yhteishenki. Täällä ammattikorkealla varsinkin. Sitten tämä kampusalue on tämmöinen kätevän kompakti. Tässä on kaikki vieri vieressä. Siinä on helppo opiskella täällä, ei tarvitse pitkiä välimatkoja siirtyä. Ja semmoinen terkut sanoisin hakijoille, ketkä miettii, että minne haette. Hakekaa semmoinen, mikä kiinnostaa nytten, mikä on mielenkiinnosta, mikä tuntuu, että jaksaisitte opiskella sitä hyvin, että pysy se motivaatio yllä. Se on tärkeää. Ja matkailuala on tosi hyvä siinä, että se on monipuolinen. Siinä voi tehdä ja opiskella vaikka mitä monelta kantilta asioita, kieliä ja kaikkea hauskaa tekemistä ja teoriaakin löytyy. Ja oikeastaan hyvin pitkälti kaikenlaista semmoista.